Joo. Ei, mutta se ensimmäistä ei voi. Mun pitää käydä hakkeen rinkkaa. Voi tapahtua mitä vaan. Kankilöysäni on jämäkkä. Paljon. Landennainen mä oon. Jännit. Vähän meinaa kyllä jännittää. Lähdetään ai. Ihan poli. Mikä lailla silmällä tuli tämä? Pystyy tätä vastaan. Pyssä hyökkää, meidät vaan säätää. Mä oon vähän sukis. Ihan Jack Power. Meillä on hyvää porukkaa. Onko siellä hätää? Sammunut. Tervetuloa katsomaan uutta videota. Tällä videolla vietetään Ellun 30V-synttäreitä. Ensin pelaillaan padelit ja sen jälkeen vuorossa on vuosisadan telttaretki. Ei muuta kuin laita kanava tilaukseen ja nauti videosta. Joo. Tässä on ollut hyvä tuo sun syöttö. Se on kumpakin suuntaan. Mä Hallin testasin tuonne keskiviivaan. Äijähän oli hankala. Ei. Eihän tota voi laittaa mihinkään. Ei, mutta se ensimmäistä ei voi. Se, että jos... Haastattelussa miestensarjan voittaja, 30-vuotias Elias Poukkula. Ajatukset edellisestä 2 tunnista eli peleistä. Taso oli erittäin hyvä. Joo. Yllätyin positiivisesti. Oli hyviä palloja, hyvää peliä. Eli etenkin naisilta. Nimenomaan naiset niin nostaisin tuohon keskiöön. Kiitos. Kiitos. Tripla 20. Tripla 20. Katso. Tuo kipsipöly on tullut noista ugeista. No ei oo. Riina. Tuo hammaslääkärin kalkkia. Kalkkia. Mitä laitetaan hampa? Hammaslääkärin talkki. Mitä laitetaan perseeseen? Sitä just. Ellu. Mun pitää käydä hakkeen rinkkaa. Siksi mulla on tää puhelin ja että saa nopeammin. Lait rinkan nyt autosta. Mä en rinkaa autosta ja en tiedä oikein, että mitä sä nyt niinkö ajattelit. Mäkin alan kohta nyt pukemaan sun kaverin. Pitääkö mun pukia kuitenkin? Ei, pistä. Sama joutussa. Ilo nähdä, että on palkintopivo päässä. Ronkin kiitos. Sponsori mukana. Edellisessä videossa nähty nämä palkinnot saatiin. Nää on tullut käyttöön. Missä on Allun kelkka? Missä Hei, anna odotukset nyt. No, mä oon nyt ottanut semmoisen asenteen, että ei mitään odotuksia. Niin sit tiedätkö... Niin. Ai, voi tapahtua mitään vaan. Mulla on kysymys. Joo. Onko sulla 2T-öljyä? Paljon? Puoli pönttä. Mulla on täystör. Mä voisin ostaa sulla vähän. Hyvin käy. Hyvin ja haisee terve. On. Varmaan reilu se on. Eri lailla kun lukee mitä katsoo. Kun painaa kaasua, niin se vastaa. Varmaan aika reilu se on, kun haisee terve. Jatkahavan läppärit toimii. Joo. On käynyt tankilla? Oo. Laitako öljyä? Vaikka onkin löysäni on jämäkkä. Paljon se pitää laittaa? Mä laitan 20 litraa ja puoli litraa. Niin Aada, jänskättääkö eka tämmönen telttarit? No vähän meinaa kyllä jännittää. Aadalla on hieno karvala. Mitä se? Tarvii mellakkapoliisia niin... Pauvis käy testi. Ootko 3 leffa? Riittääkö mulla leffa? Onko tää sun? Oh. Mihin nää meet? Mä käyn kokkeilemaan, kun mulla on hyvä. Ätynykkiin. Mikä stadin naisella niin? Landennainen mä oon. Jännittääkö sua? Vähän jännittää. Ekaa kertaa tulen kelkan kyytiin. Joo. Jännittää. Sulla on hyvä kuski. On. Hotellissa, joo. Homma hallinnassa. Tää on lisää vahvasti. Hyvä homma. Mikä meillä on osoite? Se on siellä. Onko se siellä? On. No niin, moottorimarssi. Sovelletaan Merelle. Lähetään tästä, niin mennään peräkkäin tässä Vihiluodossa, kun me ollaan vähän niinku taajamassa. Niin tuosta ajakaa tuossa yhdessä letkasauksessa. Tuonne merelle ja sitten peräkannaan Sitten kun minä annan käsky pysähtyä, niin saa pysähtyä. Lähdetään ai. Jos jollakin ei käynnisty, niin jää vaan sitten tähän ja ajaa kotiin. Nautiskelee. Tuore voitelu tarvii välillä lisää. Joo. Ihan poliisi. Eikä se oo poliisi.
syöt. Mikä tekee riuku? Pitää aina leiri. Ensimmäisenä kun tulee leiri, pitää joku tähän riuku. Kaadetaan tosta kato puu ja taitetaan se vaan. Metsien. Nyt eka erää tulee, kato sieltä. Ensimmäinen havukurma. Näistä pitää vähän tehdä ympyrä tänne. Niin, laitetaanko me ihan just, että se Siihen vaan. Ulkokehää painotti siinä. Ei muisteta kuin iso se on se pohja. Onhan se aika iso. Onhan se. Jos teiltä suokko laitetaan tänne, eikö niin? Tämä on kenttä. Siihen vaan. Mikä lailla silmällä tuli tämä havu? Vanhastaan muistuttaa. Tuolla on sessitettä aina. Niin. Niitä pitää pohjaa. No niin, jokaisen nurkkaan yksi hölö. Tässä ei oo kirjalla, kun Se on hyvä. tässä nähdään, että onko tätä aina vaan puhua. Joo, täällä on paljon puhepoikia. Niitä tekoja. No niin. Ottiko pois sieltä? Näin. Niin tuohon jäi. Vähän jäi. Joo. Siinä ei oo aina sitä pussia, vaan se jää sisään se homma. Tää on sitten oikein kertausharjoitus. No siinä on. Johalla. Löytyykö oviaukkoa vielä? Täällä niin pyörässä. Eikö laittaa keskipalkkaan? Pirttiin. Keskisen Vesa laittaa keskisen laittaa. Rovalla. 40 paskaa. Joo, Rovalla. Mennään lähti lentoon se koko peijit. Muuttiin taivasalla siinä. Jos tätä telttaa pysyessä. Niin. Havuja omaan pediin. Meillä loppuu tilaa. SOS-tilanne. Laittaa kiinni siihen tuolla. Onko tää tarpeeksi? Tää ei oo yhtään tiukalla. Ja se pitää vettää sillä oikeastaan pystyy soittamaan, että kukkono on tuossa. Yhtä aikaa veri. Mä sanon mitähän mun kälee. Kaikki yhtä aikaa Hei! Täällä ollaan valmiudessa. Ei oikein oo mitään muuta. Miettikääkö ryssä hyökkää, meidät vaan säätää. Mutta miten tää voi olla näin onnetonta? Mikä siellä on tilanne? Äkkiä on valmis. Tuokaa kiinni vaan, niin mä oon maskolla kilistää. Hyvä, aha. Sädikke. Vuotolainen viimeistä, kun perkele vuotolainen kiinni. Jokuhan unohtaa. Janne unohtaa aamulla lähteä ajamaan, että porukka tulee metsään. Ei saa edes pystyä tätä paskaa. Eittämättä hyvän näköinen Piriteellä edetään. Mä kävin merimieskoulun, katsotaan se loppu. Kato, piippu. Niin, siis on niinku positiivisesti yllättynyt, että tämmönen sakki on lähtenyt tänne mettään telttaan yöksi. Mä en vieläkään oikein tiedä, että ollaanko me... Niin, nimenomaan, ja vielä mun synttereillä. Mä en vielä tiedä, että ollaanko me tuolla teltassa oikeesti yötä, mutta oletan isosti, että ollaan. En ois uskonut, että näin paljon porukkaa on täällä. Siis oma olisi vähän sokis. Siellä on. Ihan etekään jaksanut ottaa. En minäkään tällaista. Ei kukaan ota tyyliä. Kyllä nakkasi eliin se isompi eikä pehmeä. Ei, se on pilalle. Mut joo, täällä ollaan Ellu synttärin hommissa ja me ollaan... Mikä tää oli? Koppana leirikeskuksen liepeillä Oulusalossa käytännössä. Meitä ois 16 kaveria ja hyvin mennyt tähän asti teltta saatu pystyyn ja aletaan vähän evästää. Ja kyllä tää on hyvä, meillä on niinku hyvin porukka heittäyty tähän, vaikka alkuun mä mietin, että lähteeköhän porukka tämmöiseen, mutta ollaan tästä puhuttu pitkään, että pitäisi joskus porukalla lähteä telttaretkelle, niin aika hyvin porukka lähtee tähän remmessään. Oikeesti. Mä oon niinku, en mä nyt voi sanoa, että mä oon mitenkään yllättynyt. Kyllähän tää porukka on tehnyt vaikka kaikkia, mutta oikeesti kuinka hyvin. Joo, mä oon ylpeä. Noniin, varokapa. Kameramies tulle. Täällähän on leiriydytty jo ja eihän tämmöisessä oo mitään. Lekitä pelinä se siihen. Mä oon ainakin nukkua lähellä oviaukkoa, koska mulla on se mun sänky. Mikä sänky? No kohta näette! Onko sulla oikeesti rettisänky? On, mulla on rettisänky. Kato sieltä se tulee. Ihan ylivoima. Niin? Ai että kun mä leväytän sen tähän, niin vähän on Mennään tuohon Allun kohdalle, niin minä voin nukkua kans tuolla. Mä voin nukkua tässä, mä nukkun kellossa tässä lähellä. Täällähän on lämmin, mikä mansikkana on aika ollut. Löytyykö sieltä joku kolo? Löytyy. Onpa lämmin kamiin. Tää on ihan sinne päät sinne kiinni sinne. Onko sinä mennä hypätä sitä jommankumman toiselle puolelle? Että meillä on hyvää.
Et usko mitä hyvää. Siellä on kipinä vuorot arvottu. Tämmönen tasa-arvoinen. Joo. Mitä nää hommat? Mun herättäjänä oli Aada. Niin hellästi ja silleen sievästi. Teekö sillä rapsutella? Joo. Ei tarvii välttämättä sieltä, koska... mutta silleen eikä saa hönkiä naamalla. Sepä hampaan. Alaanko se kuule? Söikö nämä Metukkaa. Söikö metukkaa? Mitä? Ja me nähdään ton suut. Ei! Herätä hellästi. Hyvä, jes. Tuo on mahdollista. Mä herään ite ihan. Iida, sääliksi käy. Älä niin. Sun kipinä Älä niin. Iikku vapautettu. Se on hyvä. Mä kiitän. Ja Riina kapinoi, että ei aio osallistua. Se on se ongelma. Ei pysty. Se oli äsken ihan liian kuuma. Ei ollut. Oli. Se meidän pakka oli ihan tosi kylmä. Kylmä. Niin, mä tulin vielä 45 lämpöä. Kahdelta Riinalla kipinä. Ihan Jack Bauer. Ihan Jack Bauer, niinku paskin. Ihan jackpot. Ellu on vapautettu. Synttärisankarin Joo, vapaa. tuntuu hyvältä. Mä nukun muutenkin aika hyvin tuo yö. Ja sulla ei oo kanskaan Mä nukun tuolla hotellihuokusissa. Eikö Elli hotelli? Joo, mä menin tuohon Lempeleen moottoriin. Eikö siihen... Mihin luodaan? Airport. Airport. Soi! Mä sanoin äsken ennen kuin tää alkoi, että vitsikö Riina ja Nessa on samassa joukkueessa, ne voittaa 100-0. Mitä? Patrikilainen? Patrikin sillä on koo. Mä tein Katri Helena rengaspaine niin paljon. Kuka sen niinku keksi? Minä ja Kaiski. Me. Kaiski ja Iida on ollut tässä niinku ihan yli. Oikeesti? Mikä? Meidän vastauksen. Oota, No ei oo. Mutta on teillä etunimi oikein. No ei oo muita Olaveja olemassa. Saanko arvata uudelleen? Saa. Joo, ei oo rajattu. Mikä se? Hei, oliko meillä? No oota. Onko oikein? Teillä on oikein, joo. Joo! Tuo tulee tuohon. Tää vaan aukosta tulee niinkö... Lapsut on repinyt tuolta sen napin. Sä käännät sen nuin, niin tää... Nyt se on vuosisadan laitos. Niin, keittää veen muutamassa minuutissa. Niin. Tämä järkkäri. Eikö tää ollut mulla pölyttymässä tuolla 4 vuotta silloin, kun mulla piti aloittaa tupeuraa. Iltakaffet otetaan. Kahvit ja lähemmä sitten yö. Ota nyt ne pikkuhiljaa alkaa. Nyt tää kato lähtee tää homma tästä. Tästä mä nyt yrittää koko ajan tää puukko tässä. Joo. Missä sulla kahvi? Siinä on, kato. Puolen kahvi. Siinä on siinä on vielä periaatteessa yhdet kuumat veet. Siinä on yhdet. Ossa se ja Nikelle se. Eikö Nike, sä otat voit ottaa sen ja Nikelle siinä kuuma vesi. Elli lähtee kohta ajeleen kotiin nukkumaan ja tulee sitten aamulla hakkeen. Maltska. Joku ampuu vastaan. Elikä vastaan ammu. Siellä sofku. Kato nukkuu. Janne. Iida. Siellä. Ana. Minun paikka sillä välissä. Joo, tossa Riseen paikka. Riina. Väistetään Kamina. Nessu. Nukkuu Iikku. Hemu. Kaiskilla on luksus. Mitä? Aada. Ja Tomy jo. Ai että, kääriytynyt ton. Meillä on hyvää porukka täällä. Tässä on ite... Nyt me lähdetään puuhaan. Nimenomaan tää on nähtyy tää teltta. Jonkun on pidettävä tää leirin kasassa ja se on minä ja sinä. Niitä ei hae. Mä hakkin ne karakkoa eteen. Mä hakkasin tuolla kodan takana siellä metässä. Sitten jätkä lähti. Yhtäkkiä alkoi hirveää paukua. Mä tänään purataan niinku kodan. Mulla on niinku sydämeen näistä tullaan rinnasta ulos. Mä heräsin, että oli just hukassa. Mä huomasin. Mikä se Aada oli punaan? Siis en mä tiedä, varmaan tykö niin pitkään niinku pelännyt niitä hiiriä. Joo. Mä niinku heräsin
heräsin vaan unesta yhtäkkiä. Mä katsoin, että Janne käellä jotakin. Vähän niinku tosta niin mä oon hiiri ja Janne nyt vetää mun jaloista tää hiirtä. Nää pommat meisuttaa mokkuuksia auttiaan. Nyt mä pystyy seisokalla ja Janne, onko hätää? Janne, ei oo hätää. Eikö kyllä meidän suunnilleen? Eikö se ei oo? Eikö niin? Mitäkin? Sitä jotenkin, että Janne, onko siellä hätää? Joo, mikä sekoilua? Lähtö on unis. Janne sanoo, tupoksen piirteet ylläämistä, ei ole hätää. Ei ole 3 vaille. Mitä? Peloma ei ole 5, mulla on aikaa. Mikä tää on? Sä oot sammunut. Muut on loppu. Kipinä. Kehä kolmosen kipinä. Sä nää teet Iida tällain. Se mulle aina. Ei tällain. Se ei nuku. Ei se nuku. Ja puut loppu ja nuotion sammu. Kaikki ohi. Oliko hyvä puuro? Oli. Nautiskelin hetken tästä. Ai ei. Ennen sulle ei se olisi sammunut kamina. Oikeasti. En mä tiedä. Eikös kun pääsee unneen, niin säpsähtää sellainen pystyy. Eikö mulla myös niinku paniikki? Tuo on itse yrittämistä. Ei niinku aukea se makuupussi ja mä niinku, että siellä nyt on hiiri. Joo. Ja mä ajattelin, että mä en halua niinku nähdä sitä. Joo. Ei ollut mitään hiiriä. Tämä tekee vielä. Oliko näitä puuroja enemmän? On, tää hullu. Maitosuklaa mansikka. Eikö valkosuklaa mansikka? Semmoisen kuulostaa puuro. Kuningatar, sitten on korvapuusti. Oikeesti kannattaa tehdä tämmönen puuro. Seuraavan kerran ruokaa saa joskus 4. Aamulla kimpsut ja kampsut kassaan, leiri viimeisen päälle kuntoon ja kelekkojen nokat kohti tukikohtaa. Siellä vaihdettiin nelipyöräiset alle ja suuntana Luuleo, jossa jääkiekkoottelu kruunasi tämän mukavan viikolla. Meillä on aivan huippukaveriporukka ja on kyllä kiitollinen olo, että on siunattu näin isolla läjällä ystäviä. Kiitos kun katsoit videon, muista tilata kanava ja ei muuta kuin seuraavien videon pariin.